tervepä taas, terve! Hyvin oot pysynyt mukana, se on ihan kiva juttu ja plussapisteet sulle, plop plop plop. Tosiaan niin tuolta Apiskoista tulossa ja eihän siellä ollut internettiä tietenkään, mä olisin käynyt siellä koneella, kun siellä ennen oli siellä yhdessä semmosessa kopissa se internettikone. Nyt se on viety pois ja tuossa oli matkalla liikennemerkki, että tää E10 on suljettu Norjan puolelta, että kova tuuli on tietenkin nyt tehnyt vähän tepposensa ja mä nyt lähden ajamaan tonne noin tietenkin ja Riksreissenillä varmaan sitten se viimeistään tulee se toppi vastaan, en tiedä. Täytyykö vaan katsoa, että pääseekö sitä nyt sitten ajamaan tänään ollenkaan sinne Narvikkiin, vaiko ei. Että siellä on nyt sitten tiesulku ja tota niin, ehkä sitten kolonna-ajoa on luvassa, saa nähdä. Mutta tuota tuuli oli aika kovaa tossa, että ei mikään ihme ja tuota näin, että mä sitä ihmettelin, kun ei yhtään autoa ohittanut mua, vaikka 80 mä ajelen. Ei koko päivänä sieltä Kiirunasta tänne ja tota, tai aamupäivällä ja tota niin, ei siinä mitään. Näin voi käydä, kun täällä aikaisin kesällä liikkuu. Pysy kanavalla, moi moi!